Dirtiin morot kaikille. Mitä me viimeksi tehtiin? Koplastana generaattori. Siitä on meinaa niin paljon aikaa, kun mä oon viimeksi tätä pelannut, koska mä käytin nyt melko paljon aikaa siihen, että mä niin kun rendaan noi kaikki videot ynnä muuta. Siinä vähän meni aikaa ja anteeksi tosiaan, kun uppasin niin monta video peräkkäin, mutta kun mä innostuin tätä nyt pelaan taas niin paljon, niin sen takia tuli monta peräkkäin. Mä lautan, täällä on saplingeja ja kaikkee. Tietysti me tehdään noista nyt länkkejä ja lyödään ne takas tonne. Fuck logic. Joo, nyt me aletaan väkräileen näitten kanssa. Ja jengiä taas melko paljon. Elikkä mä vedän tän tästä kokonaan pois. Ja toi mun pitää nyt, mun pitää lyödä läbi tai joku tonne, ettei sen spawnaa jäbiä. Ja me otetaan tää kokonaan pois. Seisessa. Katoas. What? Fuck. En mä tii. Otetaan tää pois. Älä ammu. Ja slabitetään tää alue. Siirretään kaikki farmitoiminta varmaankin tänne taakse silleen, että mä otan tänkin alustan pois tästä. Ja silleen. Joten otetaan ämpäri. Hetkinen, iski pieni tiltti. Ajatuskatko. Ämpäriakse, muutama koplestone. Mä pitää noita släbejä tehdä muuten, mä teen muuten näistä. Joo. Mä en oo noita kuoleita taas ehtinyt kattoon ollenkaan. Sittenhän tosta. Tehdään tommoset. Ja mennään tyhjenteleen näitä. Mietin, että eikä toi vaan on loputon vesi, jos se on tolleen. Miks mä lyön siihen vaan? No ihan vitusan. Voisiko nyt tulla aamu? Mä häirittee noin mobit tuo meinaa. Noinkin. Tossa ei se vielä loppunutkaan. Ja lunta sataa. Niin, ja meidän pitää muuten... Me pistetään tässä samalla pumpkin farmi tuohon, että saadaan sitten snow golemeita tänne alueelle, jotka ovat hyödyllisiä. Mä en muista, ei tuo tyhjää ollut, ei. Snowgolemit on mulle hyödyllisiä osittain. Hei, nyt käydään säkkiä heittää toi ämpäri helvettiin, ettei kuolla sitä. Itse asiassa noikin. Joo, ja sori jos kuuluu kauhea klikkailu ynnä muuta, mä tosiaan ostin uuden näppiksen ja hiiren, niin nää saattaa päästää vähän kovempaa meteliä. Niin. Mä nyt en... mikä se oli? En tiedä, saattoi olla, että kuulen omiani. Mä nyt vähän kyllä mietityttää tää touhu. Tosiaan, eli vähän niinku laajennellaan tässä jaksossa vaan. Kato nyt nääkin helvettiin tästä. Mä saan tästä tän släbiteltyä. Ja minkä takia mä släbitän tän? No eikö se tullu jo selväksi? Ettei noin mobittuu.
tänne. Sori yskiminen, täällä on jengi kipeänä. Oho. Niin sen takia kuuluu vähän yskimistä taustalta. Yks tää tuonne? No ei ylty. Ihan sama. Me päästään sinne kyllä kohta käsiksi. Hetkinen. Joo, tää on vielä turvallista aluetta. Mä vaan mietin, että missä mulla on pumpkinit ynnä muut. Noni. Nyt tuolla on toi Enderi yksin, niin käydään nyt niittaamassa se ja haetaan muu lootti. On mulla miakka mukana, tää mä sekoilen. Tämähän käy kiinnostuun. Mä en käy käsiksi. Oh! Siellä! Oh fuck! Ui saatana, kun säikee. Huhhuh. Noin, saatiin vähän evästä siitä. Ja sinne kasvo taas puu. Tuota noin niin. Mitäs? Tulihan sieltä Enderpearl. Käydään heittää nää tänne. Joo. Jaa, mä tarvin ton. En tarvi. Tää on tosta sukarkkaane talteen sit peitetään toi. Oliks tuo muuten? En mä vielä vuoro. Ei! No, mulla on niitä vielä. Otetaan tosta melon siidit. Tehdään semmonen vähän turvallisempi alusta niin kuin kasvatukselle tähän samalla. Elikkäs. Mikäs? Kine, mä oon läpittänyt tän jo. Joo. Elikkä nyt me otetaan nää vaan helvettiin ja lyödään slabit tilalle ja vähän laajennetaan tätä samalla kerralla. Ehkä vedetään tätä vaan niin kuin tänne päin. Mulla tää hiiri vähän lagii, kun on langaton, niin se ei oikein digaile musta välillä. Harrekuut, kun on korkea tiputus. Lyödään nyt tähän vähän lisää tota ja pistetään äkkiä slabikki siihen, niin ei pääse noin mobit yllättää niskasta sitten. Tota. Eli mä teen tästä niin kuin lopullisen oikeastaan. Tänne tulee kaikki mitä mä farmaan sitten tälle alueelle. Elikkä niin, kaikki. Helposti selitettynä. Siellä oli joku tullut valittamaan, että on sekasen olonen tää. Niin tehdään tästä sitten vähän selkeämpi. Ja tota, ajan tosta. Oho, ei. Idiotti taas liikenteessä. Aitoa. Mä en yhtään kyllä nyt luottais tähän mun näppikse. Tää on vasta hankittu. Mutta mä oon kyllä just laittanut tähän uuden batterin, että sen pitäis toi tai olla niin kuin suht luotettava.
Näin. Sitten tota... Släpi. Pitää tehdä lisää vielä släpejä. Vittu. Eikä ihan vähääkään. Niin kuin mä sanoin alkuun vissiin, että tähän tulee kaikki farmi, mutta ei tule. Mä teen sen ihan suosiolla tänne. Tota, mä käyn heittään, tai teen vuodet släbit nyt tässä lisää. Enkä ihan parjakaan. Tehän nyt 60 pitäis pärjätä. Sitten mä heitän kaikki tänne ja käydään testaamassa, että putooks tosta läpi. Voi ei. Missä on släbitettyä aluetta? Tää on släbitettyä. Joo, tästä ei putoa läpi. Hyvä. Elikkä se ei tarvi enempää sit noita. Noita. Aitoja. Dirttiä tarvitaan. Se noita ei vielä tarvitse. Eikö joo, otetaan vaan kaikki. Joo, mä otan tosta pari noita. Muutaman tollasen. Mä pistän 3. Mitä? Mitä vittua? No mä laitan 3 kaikkia, paitsi pumpkinia, niitä ei voi pistää 3. Hei, mun pitää ottaa se yksi. Noin. Joo. No, ei vielä. Buket. Pistän 3 kaikkia, paitsi pumpkinia nyt ei voi laittaa ne. Släpitellään. Tota. Hei, mitä mä teen? Mä oon släpittänyt tää jo kertaalle. Voi vittu. Idiotaan. Tyhmä. Mutta mun pitää tääkin alue pistää vielä släpeiks. Kokonaan. Siitä lähtien. Noni, nyt meillä on tässä hitusen isompi alue. Mitä tähän tehdä portaita vielä. Että pääsee helpommin, ettei tarvi loikkia vissiin tähän kanssa. Joo. Ja näitä mä en alas läpitteleen. Ne saa pysyä tollasenaan. Sitten tota... Mä laitan to... Niin, siinä on se släpi, niin se on ton näköinen, joo. Elikkä pitää hakata släpi pois. 2, 3, 1, 2, 3. Pitää vähän miettiä, elikkä meloni, se kasvaa tohon. Meloni se kasvaa tohon. Tohon tulee pumpkin ja se kasvaa tohon, elikkä joo. Sitten tota... Lautassa on tyhmän näköinen, kun se on tolleen. Vedetään tohon vesi. Sen ei pitäisi tästä lähteä mihinkään karkuun. En usko ainakaan. Sitten hetkinen. Toisella puolella pistetään viilejat ja sukarkoneet. Eikö näin? Kyllä näin. Pitää pistää jotain yksi enemmän. Noin. Sitten haetaan sitä vettä. Tää jotain pistää vielä yksi enemmän tänne kasvamaan. Koska se ei mene tasan muuten sitten. Ja sillä lailla. Nälkäkin alkaa kalvaa nämä.
Mut laitetaan tää farmimaani tähän ja tota... No, meni tasa. Ja tota... No. Tehdään farmimaa, sit mä lyön noi... tähän ne rappusit ja se saa itse asiassa olla siinä se jakso sitten. Ei tuu vissiinkään kovinkaan pitkä. Mä kyllä katoin taas, että koska mä aloitin, mutta... Ei nyt taas muista. Otetaan tosta. Kerätään nää lumipallot talteen. Noin. Ja... Hetkinen. 1, 2, 3. Noin. Tuohon mä pistän sukarakoneet. Noin. Joo. Tälle puolen tulee noin ja noin kasvaan. Sukarakone tohon. Mitä hakee yksi vilja lisää? Koska kun sitä tuli yksi liian iso. Ja sitten tulevaisuudessa totta kai laitetaan ihan törkeän kokoinen farmi. Ei vittu, mä unohdin, että... Perkele. Unohdin ton ihan kokonaan, että vesihän jäätyy. Riittääköhän nää? Kyllä, hetkinen. Ei kun niin, en mä voi vittu laittaa näitä, koska... Noin. 3, 2, 3. Ei se kai riitä, mä en oo ihan varma. Ei taida riittää. Mitä vetää tänne vielä toiset taakse. Oho. Ja mä lyön niihin sitten ton... Tortsit. No. Lyön tortsit tähän kaikkiin, ettei tää jäädy koko paskaa. Joo. Näin teen. Mä... jossain jaksossa alan sitten laittaa tota... Te ette nyt saa jäätyä. Please. Niin. Ei vittu. Ah, no niinpä tietenkin. Hei, nyt on paha ongelma. Hetkinen. Mun pitää nyt vähän aikaa sumplia tässä. Vai sä otit sen sukarkoidenkin pois. Tota noin niin. Voi kyrpä. Kun sen ei... Ainakaan mun tietääkseni... Kun tähän sulattaa 3 etäisyydeltä, niin niitten ei pitäisi jäätyä. Niin mä oon ainakin ymmärtänyt. Mutta... Näin mä asia on sitten toisin. Se on vaan karu totuus. Laitetaan 4 sukarkanekin tohon. Se on vähän sääntillisemmän näköinen sitten. Katsotaan nyt, niin onks täällä jäätynyt. Ei oo hyvä. Noi. Sen pitäis nyt toimia. Uskoisin ainakin. Ja tää on siinä mielessä hyvin suojattu, että on näitä aitoja ympärillä. Semmosta. Sitten ruvetaan tekemään noita portaita vähän sen. Muutama lisää. Aidat menee tonne. Mun pitää ottaa ruokaa muuten. Otetaan tosta. Vesimeloni saa nyt toimia. No, sinne meni kaikki. Ei se mitään. Tehdään muutama porras lisää. 8. Joo, 10 pitäisi piisaa tässä tilanteessa. Mä pistän ton tukkoon muuten.
tota... Oliko se noissa läpi? Oli. Issi. Joo, on. Elikkä mä otan sen slabin pois ja lyön portaan tilalle. Joo, mutta tää tehdään niitä vielä lisää sitten. Näjemmä. Tehdään nyt sen verran, että noilla pitäisi taas piisaa vähän aikaa. Sitten mä otan muuten... Lyön tuon nytten umpeen. Tästä pääsee hyvin. No, hetkinen. Tästä ei pääse. Noin. Hyvä. Tuo porras sulautuu kyllä hyvin tuohon kohtaan. Tästä pääsee sinne netheriin ja tälle ei ole mitään käyttöä tälle polulle. Ei se mitään, onko jäätynyt? Ei, hyvä. Joo, semmonen jakso. Creeperi, puitanin perkeleesti taas. Sellaista tuli tällä kertaa väkräiltyä. Ja taas voi mielipiteitä toki jättää, että mitä olisi kannattanut tehdä paremmin ynnä muuta. Laitetaan nyt noin. Toi kasvo kokonaiseksi. Vai kasvuko? Ei ihan. Tehdä mitään. Joo, se on hyvä. Mutta joo, kertokaa taas mielipiteet ynnä muut. Tää on nyt vähän siistimmän näköinen. Vähän parempi. Kato, me saatiin heti pumpkini sieltä. Ei! Sinä et saa nyt jäätyä. What? Cool. No. Mutta jees. Semmonen. Itse asiassa matkin tän kans pois. Vähän paremman näköinen myös tälleen. Vähän paremman näköinen. No kyllä se nyt kasvattaa sitä pumpkini. Tää on muuten, tiesittekö, että ei pumpkinia kuin melonia. Niin, melonin saa nopeiten miakalla hakattua paskaksi ja pumpkinin saa sit kirveellä. Knowledge of the day. Mutta joo, tänään tällaista. Palataan ensi jaksossa, jolloin tehdään jotain muuta. Mä oon periaatteessa jo päättänytkin, että mitä me tehdään. Se on hämiski. Jes, saadaan villaa. Ei kun noita lisää. Joo. Mutta mä oon nyt, tai tiedän jo, mitä ensi jaksossa tehdään. Joten palataan ensi jaksossa. Mä jätän nää puut kasvaa, mä en nyt millään jaksaisi teitä hakata, kun sitä puuta on niin perkeleesti. Mut joo. Ja tulevaisuudessa totta kai laajennetaan. Jos on tarvetta, katso sitä. Saatiin myös yksi uusi tommonen, niin me voidaan tehdä tollasta soppaa. Yksi sienisoppa voidaan tehdä. Noin. Joka kuuluu myös kuoleihin. Mutta joo, ensi jaksoon. Se on nyt. Moro.